No niin, hitsauspäiväkirja osa 2. Tämä on tämmöinen Brittrattonin kone, seissut varmaan 10 vuotta. Ja jossa siinä on hitsauskohde, että ei jumalauta, haukasko batteria, niin se on pala. Miten saada kuntoon? Mitään menetettävää ei ole. Tämä oli roski jo menossakin, että katsotaan harjoitellaan, minkälainen pala sitä otetaan pois. Vai ihan päälle vaan pelti. Ei saatana. Akseli joutuu ottaa irti. Tuli sokka, saatana. Voi, sokka varka. Joku ränäköidään tosta poikki ja hitsataan takaisin. Mikä tää on? Golandie. 3,5 hevosvoimainen. Pakosarjaa ei oo tippunut jo matkan varrella. Vetosysteemi rikki. Katsotaan mitä sitä tulee. Haukkasko liian ison palan? Kyllä. No, missä se onkin? Kyllä, kyllä. Ei mitään, katsellaan. Joo, alustava työ on lähtenyt käymään, ihan hyvältä näyttää. Joo, runko poikki. Kyllä. Siinä mitä, toi hepataan kiinni ja katsotaan. Tää on jonkinlaista, voi se vuoden mennä taas. Jee, jee. Kun kaukaa kuvaa, niin uskaltaa tällään katsoa, että siinä on nyt tommonen pala sitten vedetty. On se aika hommaa, vittu kun tahtoo reikä tulla ykkösalueella koko ajan. Nyt on paikkaamiseen menee ihan vitusti. Joo, tullut rälkällekin ottaa palaa pois. Tuo on kuuma. Sieltä lähtee kiertyä. Vielä. Ja vielä täytyisi ottaa enempi pois. Mutta joo. Ihan harjoitustyössä niin ei siinä mitään. Uskaltaa näyttää vähän. Sitten juu. Näin kuu. Joskus rupes ymmärtää, miten se hitsi saadaan niin kestää. Rupes saumakin paranee tohon. Ettei heti palaa läpittää. Reikien paikkaamista suurin osa. Sanoin tuossa isännällä, että ei se lankaa lopu. Huomenna haetaan lisää. Haetaan se 5 kilon rulla. Kyllä se vittu loppu. Nyt loppu hitsaukset. Morjes. Leikkuu pöytä. Kuntoon.